Tervetuloa piiriin. Olemme Köyliössä, joka on tunnettu Lallin ja piispa Henrikin legendasta. Meidän tarinamme liittyy kuitenkin Heikkalan taloon ja sen yhteydessä olevaan kyläkauppaan, jossa erikoiset tapahtumat häiritsevät arkea. Kankaanpään kyläkauppa sijaitsee entisen Heikkalan tilan talossa, joka on siirretty nykyiselle paikalleen 1800-luvun lopulla. Kyläkauppa on toiminut rakennuksessa 30-luvulta lähtien, ja nykyiset myymälätilat sijaitsevat vuonna 1968 rakennetussa lisäosassa. Talon vanhalla puolella ovat varasto- ja asuintilat. Ajan myötä Heikkalan talossa ovat kauppiaat vaihtuneet ja uudet tulleet tilalle. Nykyiset kyläkauppiaat ovat kohdanneet rakennuksessa erikoisia tapahtumia. Pasi ja Irene, te olette olleet täällä kauppiaana 1,5 vuotta. Miten olette viihtyneet? No me muutettiin Turusta tänne. Muutos oli aika valtava ja tullut tänne keskelle maaseutua. Ja ollaan viihdytty tosi hyvin, että yhtään ei kaduta. Mitkä olivat ensimmäiset erikoiset kokemukset talossa? Minä tulin saunasta ja olin pukeutumassa tuolla asunnon puolella. Meidän sauna on toisessa päädyssä. Ja sitten kuulin semmoista tyttölapsen naurua. Menin katsomaan, että nyt perhe tulee ja saunasta menin heitä vastaan. Ja siellä ei ollutkaan ketään. Tosiaan mä olin ylälautalla istumassa, kun tää tuli auki. Ja ihan niin kuin joku olisi tullut perässä, sit se meni takaisin kiinni. Ketään ei tullut. Koita sitä oveeseen. Tää on aika raskas. Joo. Ei sitä pysty selittämään määrinä. Etteikö se tuu semmonen ilonpaineen muutosta? Mulla on ollut aika paljon täällä sellaisia, voisi sanoa, yliluonnollisia kokemuksia. Että olen esimerkiksi kuullut, että joku kävelee vintillä. Kuorsausta on kuulun. Yhtenä yönä heräsin sillä tavoin, että käveli ohi armeijapukunen mies, kasvoton mieshenkilö, jolla oli tummat hiukset. Tietenkin hiukan itsekin säikähdin. Ja silloin tämä armeijapukunen mieshenkilö meni lastenhuoneeseen. Ja silloin tämä siskoni nuorimmainen heräsi ja alkoi itkemään. Vanhoilta asukkailta jäi tänne tavaraa, muun muassa spiritismilauta. Millainen tarina tähän lautaan liittyy? No, me löydettiin sieltä asunnon vintiltä ja... Ja se oli sellainen vanerissa tehty, isokokoinen ja erittäin vanhan ihmisen käsialalla kirjoitetut kirjaimet. Sitten päätettiin hävittää se ja heitettiin roskikseen. Ja seuraavana aamulla, kun tämä hävitys tehtiin, niin oli talvi. Ja aamulla mä tulin lähi viemään kouluihin tavaraa ja katsoin, että hangessa on omituinen jälki. Se on ympyrä, pari viivaa jatkumasta, tavallaan V. Se oli suurin piirtein tossa. Ja sitten oli piste siinä sen toisen viivan vieressä. Ja ei mitään jälkiä ympärillä, jalanjälkiä tai mitään, että joku olisi niin kuin käynyt piirtelemässä tai mitään. Tyttärellä on ollut mielikuvitusystäviä. Millaisia nämä leikkikaverit ovat? No, pieni lapsi, jotka ilmeisesti välttelee aikuisia ihmisiä, joilla itsellä on vanhempi. Ne aina häipyy tytön mukaan, kun me tullaan. No, mun äiti on täällä silloin tällöin vieraana. Ja hän on kyllä kertonut nähneensä pienen tytön tuolla yläkerrassa. No, tämän tyttären mukaan, kun kysyin häneltä nimeä, niin hän sanoi, että se on Lilli. Miten te suhtaudutte näihin lasten leikkikavereihin? Vähän niin kuin höpö juttuja. Pelkääkö lapset jotain paikkoja tässä talossa? Aika montaakin paikkaa. No, asunnon puolesta niin sitä omaa huonettansa ei suostu nukkuun se. Ja sitten yläkerran huone, niin sama juttu, ettei oikein suostunut enää. Molemmat ovat kertoneet sillä tavoin, että
esimerkiksi sun kauppaan kiinni, että ne ovat siellä kaupassa. Ja sen takia he eivät koskaan halua mennä sinne yksin. Onko se kertonut, että minkä takia? No, poika sanoi, että siellä on väy. Mikä tää väy on? No, se on pojan keksimä nimi ilmeisesti jollekin. En osaa sanoa mikä, mutta jollekin se on keksinyt tämmöisiä, että hän pelkää sanon väy. Miten te suhtaudutte näihin outoihin tapahtumiin talossa? No mä koitan järjellä selittää noita kaikkia ääniä ja tommosia, mutta on joitakin, ei pysty. Ei varmaan kapasiteetti riitä tai jotain, niin ei pysty kyllä järjellä selittää kaikkea. Mutta ei ne pelota. Mä en pelkää olla tuolla. Ei mitään sellaista. Ilta alkaa hämärtyä Köyliössä ja on aika sulkea kyläkauppa. Irene ja Pasi suuntaavat mökille ja hetken kuluttua paikalle saapuu medio Maria Pennanen. Kyläkauppa on suljettu ja medio Maria Pennanen pääsee tutustumaan Heikkalan taloon. Hän ei ole aikaisemmin käynyt paikan päällä, eikä hänelle ole siitä ennakkoon annettu tietoa. Hän on semmoisen mieshenkilön tänne, joka tulee, joka oli silloin, kun tämä on tämä kauppa tähän tullut, perustettu. Niin silloin on tämä mieshenkilö ollut siellä ja mä ymmärtäisin, että hän olisi vaimonsa kanssa pitänyt sitä. Nyt mä en ole ihan varma, mutta mä saisin semmoisen tunteen, että olisi jossain vaiheessa tämä herra voinut jäädä leskeksi ja sitten on myös tullut siis toinen nainen myös sitten tähän hänen elämään. Ja hänet voidaan aistia sillä lailla, että hän liikkuu täällä. Mm. Liikkuu sillä lailla, että tulee tunne, että joku avaa tuota kaupan ovea. Esimerkiksi sun kauppa on kiinni, että ne ovat siellä kaupassa. Ja hän katsoo vaan, että siellä olisi. Ja jotenkin semmoinen vielä tunne mielenkiintoinen, että se kauppa oli äärettömän siisti. Että hän halusi, että se pitää olla hyvin siisti. Mm. Ja ilmeisesti kova poika kylpymään. Ja sitten tähän liittyy lapsia. Lapsia, ja mä saisin ainakin 3 lasta, jotka on ollut. Ja mä en tiedä, mikä niitä on vaivannut, mutta olisiko niistä 2 kuollut sitten. Tämä on joku lapsi, joka on ollut hyvin itkunen. Itkenyt hyvin paljon ja todennäköisesti on ollut sairas, koska mä saan semmoisen tunteen, että ikään kuin hengitys olisi huonoa ja itkenyt paljon ja kalpea. Tämä yksi on ainakin tyttö, se on ihan varma. Mä ajattelin, että toinenkin olisi tyttö, mutta sitten yksi olisi poika niistä. Että semmoinen. Ja sitten on yksi pieni vauva, ihan pieni vaippaikäinen vauva. Ja sitten on poika ja muita lapsia. Mutta myös sitten nämä lapset, jotka tässä tänä päivänä tai on olleet tässä ja aistivat näitä henkimaailman lapsia, jotka on olleet, niin ne haluaisi leikkiä ja niin kuin lapset leikkii keskenään. Niin hän sanoi, että minä leikin heidän kanssaan ja että he ovat minun ystäviäni. Ja vanhemmat ei välttämättä näe, koska eivät ole niin mediaalisia siinä, että silloin kun lapset on herkkiä ja pieniä, niin on se mediaalisuus monella niin paljon selvänäköisyys ja tämmöinen aistiminen. Joo. Että hyvin paljon lapsilla on tällaisia kokemuksia. Ja nämä on ihan aitoja kokemuksia, koska täällä ja se on hyvin iloinen se henkimaailmasta tuleva lapsi, joka tyttö, joka nauraa ja iloitsee, vaikka hänellä itsellä oli jo lyhyt elämän aika. Joo. Kertonut nähneensä pienen tytön tuo yläkerrassa. Kun kysyin häneltä nimeä, niin hän sanoi, että se on Lilli. Heidän vanhemmat on poistunut aikaisemmin henkimaailmaan. Se on semmoisen, niin kuin joku tautiaika olisi ollut. Ja sen myötä ne vanhemmat olisi siirtynyt sitten henkimaailmaan ja nämä on niin orpoja ollut nämä lapset. Pieni lapsi, jotka ilmeisesti välttelee aikuisia ihmisiä ja joilla itsellä on vanhempia. Tässä on myös ollut muitakin kuin lapsia tässä huoneessa. Tässä on joku mieskin, joka on nukkunut ja kuorsannut.
kuorsaustoon kuulun. Ja hän on henkimaailmassa, mutta hän kuorsaa niin vieläkin niin kovaäänisesti, että se voi joskus ihmetyttää sitten. Mutta ei häntä tarvitse pelätä. Sitten mä näen semmoisen miehen, joka on tässä. Tässä on vettä jossain lähellä ja on kalastellut ja siellä on verkkoja ilmeisesti tai jotakin sieltä. Liittyy jotakin tähän paikkaan kanssa ja hukkunut sitten. Se on hyvin tienet vielä nämä. Tässä on hyvin hauska tämä herra, koska hän sanoo, että hän tiesi hyvät kalapaikat. Mistä sitten? Musta täällä on hyvin semmoinen raskas energia tässä huoneessa. Tosi raskas. Ja sitten se, että kun mä tunnen keholla myös niin kun aistin asioita, niin kun mä nyt tässä vähän aikaa ollut, niin mulla on vatsa hirveän kipeä. Mm. Että niin etittäisi jotain kovasti. Et kiinnostunut vanhoista niistä omista tavaroistaan katsastamassa. Et täältä voi kuulla semmoista, että siirrellään tavaroita. Ja... Et olen esimerkiksi kuullut, että joku kävelee vintillä. Ja kun joku niin kuin aikanaan tätä paikkaa, että on ollut kateellinen tai jotain kironnut, mä en tiedä. Spiritismilauta. Millainen tarina tähän lautaan liittyy? No, me löydettiin sieltä asunnon vintiltä ja... Täällä on aika jännä, kun täällä on laitettu näitä ristiä. Se on ihan hyvä näkyvää tässä. Ja tuossa oli kaskin, kun tultiin, niin tuolla on tuo risti. Että näitä on siunattu, että täältä lähtee semmoiset häiriötekijät, jotka tekee häiriöitä, niin pois. Täällä on sotilas, joka on ollut sodasta lomalla. Ja sitten mennyt takaisin rintamalle, mutta mä ymmärrän niin, että hän on kaatunut. Sängyn vierestä käveli ohi armeijapukunen mies. Nuori mies, hyvin nuori sotilasmies. Että semmoinen, joka on, mä ymmärrän hyvin, että vapaaehtoisena lähtenyt sotaan. Ahaa. Mä oon tykännyt kovasti kylpemisestä, niin vieraille aika ajoin tänne. Hän tulee tänne kylpeen ja silloin, kun täällä ollaan saunassa, niin hän tulee mukaan. Ainakin jälkilöyly, niin hän sanoo, tulee, jollei sitten. Ja ihan niin kuin joku olisi tullut perässä, että sit se meni takaisin kiinni. Ja sit mä kuulen semmoista, että se on ollut kova vihtomaa, koska tää kuuluu vihtojen läiskintään. Sä voisit tännekin tulla kuuntelee, niin kuin sinne yläkertaan. Ja tänne istua kuuntelee, että jos tää sotilas sattuisi liikkumaan. Ja se ilo on se paras yhteys, muista, niin silloin sä saat sitä. Ja lapset vois tullakin hyvin sun lähelle. Maria ja muut kuvausryhmän jäsenet ovat poistuneet paikalta. Talossa ovat vain Saija Reetta ja kuvaaja. Mä en kyllä tuossa makkarisaasti mitään liikettä, mutta keitti on... Eteen, niin tässä mulla tulee niinku sellainen, että tässä jotain tapahtuu, mutta en mä tiedä mitä. Nyt jotain niinku liikkuu. No semmoinen, niinku, että mä kuulen niinku hengitystä. En mä sitä kuorsaukseksi sanois, mutta semmoista niinku raskasta hengitystä. Tämä huone on varmaan tämän talon huoneesta se, joka tai jossa on kaikista huonoin tai painostavin energia.
Mä voin kuvitella, että täällä on... ...juossut sellainen... ...vaalea kiharainen lapsi. Pitkä valkoinen yöpaita päällä. Kyllä siis sellainen koppi, että... Mikä tätä huonetta vaivaa? Saunatilasta mulle tulee kans semmonen fiilis, että täällä on niinku jotain elämää. Oikeesti. Taas kuulin sen hengityksen. Aurinko on noussut Kankaanpään kylässä. Pasi, Irene ja Iina tapaavat Marja Pennasen ensimmäistä kertaa. Eräs sotaveteraani, joka asuu tässä kylässä, niin hän, mä kysyin häneltä, hän on aika iäkässä ihminen. Mm-hmm. Ja mä kysyin, että tiedättekö mitään tämän talon historiasta, mitä täällä on tapahtunut. Joo. Niin hän sanoi, että aikoinaan tässä oli kauppa. Ja tässä oli kauppias pariskunta ja heillä oli kaksi lasta. Mm-hmm. Ja silloin oli sota-aika. Mm-hmm. Ja silloin hän sanoi, että ne olisi koko perhe tapettu tänne. Että onko ne sitten ammuttu tosiaan, että se... Niin. Ja sitten todennäköisesti voisi olla tuo yläkerran huone, koska siellä on niin, niin raskaat ne energiat, semmoiset. Jotenkin vaan tuli semmoinen tunne, että tämä täytyy niin kuin ja pyytää, että he menee sinne valoon ja pois. Semmoinen tunne tulee nyt tästä rakennuksesta. Tuo yläkerran energia. Niin ei meillä missään ole ollut näissä niin voimakasta semmoista. Niin siellä niin saattaa aika ajoin näkyä ikkunasta tuonne ulospäin, niin vain pää. Että ootko se tietoinen siitä? Kyllä, mä oon huomannut sen muutaman kerran. Joo. Että siellä liikkuu joku ja sitten mä oon luullut, että siellä on ollut Irene tai Pasi. Joo. Mutta kuitenkin mä oon ollut hyvin tietoinen, että he on kaupan puolella. Joo. Joo, kyllä. Näitä havaintoja siellä aika ajoin on sitten. Täältä talon ullakolta on löydetty spiritismilauta. Mitä sä oot, Marja, mieltä spiritismista? Se ei ole hirveän hyvä asia, koska niin siinä olen kuullut tapauksia, että hyvin ikäviäkin, että kun sillä on kyselty asioita ja leikitelty, niin siinä on kuulemma lasia pidetään siinä päällä. Ja ne on lentänyt jopa ikkunan läpi, että... No, se on kumminkin pois täältä nyt, niin se on tärkeää. Mm. Se on tärkeää. Ja paljon pyytää enkeleitä ja valoa ja kaikkea semmoisia ihania asioita. Sitten tämmöinen tuli myös, että tämmöinen mies, niin, joka piti kalastamisesta ja hankki vähän elantoaankin kalastamisella ja olisi hukkunut tähän johonkin lähijärveen. Onko teillä tietoa siitä, eli liittyisi tähän? Tähän on kyllä joku hukkunut, mutta en... En usko sanoa, että oliko just kalastaja, mutta on siihen hukkuneita kyllä. Joo. No mulla välillä silloin, kun tämä liikkuu, että ihan niin kuin semmoista hälytyskellot soistuisivat, sitten karvat nousee pystyyn, mutta en mä silloin niin kuin kuule tai mitään. Tulee semmoisia oloja, että nyt niin kuin joku, jotain on niin kuin tässä lähellä semmoista. Mm. Niin se on ihan aito tunne, että silloin meidän lähellä ollaan. Ja meitä halutaan hirveästi auttaa ja pitää huolta ja tukea, jos tarvitaan, ja vaikka mitä. Että
mä sanoisin semmoisen lauseen, mitä on ehkä hyvä miettiä, että me ei ole koskaan yksin. Mm. Aina joku meidän rakas tai läheinen, omainen tai joku, niin on meidän lähellä auttamassa meitä. Toiset vaan aistii enemmän ja toiset vähemmän, että se on vain näin. Kyläkaupan arki on jatkunut kiireisenä piirin vierailun jälkeen. Heikkalan talossa aikaisemmin tapahtuneet ilmiöt eivät ole toistuneet. Köyliön seurakunnan historiankirjat kertovat, että Heikkalan tilalla on 1700-luvun puolivälissä kuollut 2 lasta alle vuoden ikäisinä yskää. Tammikuussa vuonna 1973 Köyliönjärveen hukkui muutaman päivän sisällä 3 kalastajaa. He vajosivat jäihin ollessaan kokemassa verkkoja.